hieno homma, että kotikaupunki järjestää tällaista ja kotiseura tai kasvattajaseura Suonenjoen kiekkokaudut järjestää tällaisen tapahtuman. Ihan mahtava juttu kuitenkin. Tunnen täältä paljon porukkaa ja melkein koko suku asuu täällä. Että kyllä tää on kyllä varmasti vähän jopa semmoinen koskettavakin hetki, kun nousee lavalle ja siellä on paljon tuttuja kavereita ja sukulaisia. Tosi mahtava juttu. Täällä muutaman päivän nyt ollut täällä Suonenjoella, niin kyllä tässä paljon junioreita nähnyt, niin kyllä ne on ihan innoissaan ja ovat kovasti treenanneetkin, mitä on kysellyt. Kyllä se varmasti, kun yksi tolleen menestyy, niin kuin monessa lajissa on tässä Kermisen Lauri ja lentopallossa ja muitakin. Niin kyllä se joka laji on hieno juttu, että niitä muutamia pääsee jonnekin huipullekin. Silloin kun itse asuin täällä vielä, pelasin Sukin kanssa, niin kyllä mun mielestä ainakin tuettiin tosi hyvin. Totta kai jäähalli tuli silloin kun aloittelin pelaamaan ja muuta. Kyllähän sitä aina voisi tietysti enemmän. Et ei täälläkään niin paljon ole mitään firmoja sun muuta, mistä niitä lahjoituksia voisi saada. Mutta totta kai hieno homma, että Lions Club lahjoittaa kaikki varansa aina tiettyihin paikkoihin aina tänne kotikunnalle. Totta kai se on hieno homma, mutta niillä saadaan kaikille kouluille esimerkiksi välineitä ja kaikille seuroille saadaan sinne juniorityöhön sitä pohjaa. Ja kyllä ne on tosi tärkeitä rahoja. Ilman niitä niin ei varmasti mikään seura täällä Suonenjoella niin ei pyörisi. Tietysti se suuri liikuntahalli, mitä tässä on vuosi pari puhuttu, niin se olisi tietysti iso juttu tälle koko kaupungille. Toivotaan, että se saataisiin joskus pystyyn vielä tänne. Näillä näkymin mulla on ihan sopimus IFK:n kanssa 2 vuotta vielä IFK:ssa jäljellä, mutta sillä mennään. En tiedä vielä sen tarkemmin yhtään, että ei ole tullut vielä mistään mitään. Katsotaan nyt ihan loppuun asti, mutta tällä hetkellä IFK-miehi.